Minkälainen kaupunki Tampere on nuorille? Kaupungin nuorisotakuun projektipäällikkö Marja Virtanen kertoo meille asiasta tarkemmin. Mitä Tampereen kaupungilla on tarjota nuorille? On monenlaisia koulutusmahdollisuuksia, asumiseen liittyviä palveluita, erilaisia harrastusmahdollisuuksia ja monenlaisia tapahtumia. Nyt meillä on nuorille työllisyyden hoidon palvelut, esimerkiksi akutoiminta nuorille, missä voi sitten sitä jatko-opiskeluakin pohtia. Meillä on myöskin sitten nuorten pääsyä erilaisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin nopeutettu ja helpotettu, erilaisia työpajoja ja myös tätä ihan etsivää nuorisotyötä ja nuorten neuvontapalvelua. Esimerkiksi nuorten talosta nuori voi tulla kysymään ihan mitä tahansa kysymyksiä ja siellä sitten autetaan häntä ja neuvotaan eteenpäin. Miten nuorisotakuu on toteutunut Tampereella? Peruskoulunsa päättäneet nuoret ollaan pyritty tosi tehokkaasti ohjaamaan eteenpäin jatkokoulutukseen ja kaupunki onkin siinä onnistunut tosi hyvin. Sitten ollaan näitä työelämäyhteyksiä kovasti kehitetty, että sieltä opintojen jälkeen päästäisiin sitten nopeasti työelämään. Kaupunki on myös sitten itse pyrkinyt työllistämään nuoria. Nyt esimerkiksi kesällä panostettiin kovasti nuorten kesätyöllistämiseen. Sitten me yritetään houkutella koko ajan uusia yrityksiä tänne alueelle. Monet näistä nuorisotakuun vaikutuksista kuitenkin tullaan näkemään vasta sitten muutaman vuoden kuluttua. Minkälaisia terveisiä lähetät tamperelaisille nuorille? Kotiin ei kannata jäädä yksin omine murheineen tai huolenaiheineen, vaan kannattaa lähteä kyselemään apua. Sitä kyllä kaupunki tarjoaa. Ja myöskin kannattaa lähteä harrastamaan ja tutustumaan erilaisiin mahdollisuuksiin, mitä täällä Tampereella on.